No niin, mukavaa iltaa kaikille. Ja tästähän tää ilta vielä jonkunlaisesti on tässä ylhäällä. Ja katsotaan tällaista ihanaa joulukorttia. Tää on Punaisen Ristin joulukortti. Sininen metsä tähtien varrella kynttiläin valaistu kotitila. Joulu on jälleen täällä. Tonttu kattoo siis kotiin sisään. Kissa on siinä ja kaikki on. Kiitos ihanasta joulusesta kortista. Sitten on tämmönen toisenlainen joulukortti. Joulun iloa. Pukki luistelee, mutta ei se täällä luistele. Ei pukki täällä luistele. Ei pukki täällä luistele ollenkaan. Pukki tulee täällä luistimilla asfalttia pitkin. Ei se tällä hienosti luistele täällä. Joo, tämmöiset joulukortit, ihanat joulukortit tuli. Ja täällä lukee, että lue videolla. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta lumen. Joo. Pirkkalan ykkösnyrkille terveisiä. Kyllä vielä hymy hyytyy. Ai mikä hymy. Saa lukea videolla onnellista uutta vuotta ja vuotta 2020. Moikka Nilo 22. Terveisiä täältä idästä. Kiva kun jaksat tehdä videoi. Toivottavasti sinulla on hyvä joulu. Onnea ja iloa vuodelle 2020. Kiitoksia. Kiitoksia joulukorteista. No, mahtavia kun joulukortteja tulee. Sitten lähdetään katsoa mitäs muuta mainoksia täältä tuli. Aivotuslehti tuli. Sitten tuli turha vettä on pelätä. Ajatelkaa vielä kaksin kappaleen nimellä varustettuna. Mitähän tää nyt meinaa, kun kaksi samanlaista lehtiä painattaa tulemaan tänne. Ihan kaksi samanlaista lehtiä painattaa tulemaan kaksin kappaleen. Mikä seuraava lehti on sitten? Tää on syöpälehti. Mikäs tää on? Taas tuli Pohjois-Karjalan viikkolehti. Sitten avataan tää iso kirje. Tää on yksi tärkeä kirje tämä. Mitäs täällä sanotaan? Mitä ei saa hukata? Nyt se tuli. Kuntoutuspalaute. Kiitos tällaisesta kuntoutuspalauten lomakkeesta. Nyt se on täällä. Tää on hyvä ottaa. Tää on hyvä. Se tuli nytte. Kuntoutuspalaute, hienoa. Sitten se on, mä en tiedä saaks tätä avata jo nytte tätä. Tätä, voiko tämän avata nyt vai pitääkö tämän avata jouluna? Tämä, onko tämä joulun avaus sitten? Jätetään se jouluun toi. Sitten täällä on tämmöinen toisenlainen lappu. Tämänkin voisi avata nyt. Avataan sitten myöhemmin, mutta täällä on Mr. Tokmannin lehti, lehtykkäinen. 6 eurolla saa 2 pakettia kahvia. Mr. Tokmanni painattaa menemään hyvin, hyvin erikoisella joululehdellä. Pitäisi lukaista, mitä täällä joululehdessä, Mr. Tokmannin joululehdessä sitten on. Se on Mr. Tokmanni. Sitten on sinun K-Marketti-lehti. Tokmannin pikkulehtikkäinen vielä siihen. Sitten täällä on, tää on Poverin lehti.
Overin laatulehti. XL:n joululehti. Ja sitten on tämä tässä lopussa tällaisessa vaan on sitten mikä tässä on Puuilo. Helppokäyttöinen metallin paljastus LCD-näytöllä. Näin tällaiset vaan sieltä mainokset paukautti tulemaan sitten tähän ison kirjeen pariin. Ison kirjeen pariin. Kansaneläkelaitos. Aha, päätös kuntoutuksesta. Olet hakenut koulukuntoutusta. Hakemuksesi on seuraavasti myönnetty kuntoutus. Työllistymisestä erillinen ammatillinen kuntoutus. Kesto enintään 120 vuorokautta. Kyllä, se lappu nyt tuli tässä sitten. Jäin, näin. Sieltä sitten paukautti lappu, että... Hakemus matkakorvausta varten. Jee, jee, jee. Hakemus matkakorvausta varten. Tuli lappukin myös, Kelan lappu, että haen matkakorvausta. Siellä on liput ja laput, niin voi sitten liput ja laput täyttää, että saa matkakorvauksen, niin ei tarvitsisi itse... Mikäs tää on? Hakeutus kuntoutusrahaa. Semmonenkin lappu tuli, että voi hakea kuntoutusrahaa. Ahaa, semmonenkin lappu tuli, että voidaan hakea kuntoutusrahaa sitten sille, kuntoutus jotain, lisärahoitusta. Katsotaan näitä lappuja sitten myöhemmin lukee tässä näin, että näihin tutustutaan sitten hartaasti ja hyvin harkitusti ja tällaista niin, että jos nää sitten menis läpi nää, että meikäläinen saisi vähän tällaista näin. Tällainen tapaus. Meikäläinen on hakenut tämmöiseen koulutukseen ja myönnetty on. Jee, jee, sitten näkyy kun se alkaa ja briefaan teitä sitten. Kun se homma on bueno. Yes, on tyytyväinen. Jep, sitten seuraavaan kirjeeseen. Nää kai nyt voi avata nyt jo tämmösen pikku kirjeen nytten. Pikku kirjeen voi kai nyt jo avata, mitäs täällä luki. Tää oli pehmeä kirje. Moi. Moi Paasa ja 22 saa ja pitää lukea videolla. Hyvää ja röpötykset täyteistä joulua tosi runsaasti. Minulla oli muutama kysymys. Miksi VT ei ole näkynyt videolla? Sillä on ollut kiireitä. Kakkonen, tunnetko Pauli Pottapäätä? En mä tiedä sellaista Pottapäätä. Miksi sinulla on ihmispelko 22? Sellaista ei ole. Nelonen, miksi rikoit Paulin lahjoituskoneen. Sitä ei ole rikottu. Toimii loistavasti. Kone toimii loistavasti. Mielipide elämästä 5/5. Mielipide Mr. Topax. No, ei ole nyt mielipidettä. Onko kyyrykävely 5/5? Ei ole mitään kyyrykävelyä. Sitten, milloin menet hoitoon? Olisi tarve tosi... Runsaasti. Ei ole tarvetta mennä hoitoon. Onko siellä tarvetta mennä hoitoon? Milloin kasvat aikuiseksi? On kasvettu jo. Milloin lopetat loisimisen ja menet töihin? Kukaan ei arvosta tollaista käytöstä. Ei töihin mennä. Ymmärtäkääs nyt. Ne ei sinne mennä töihin. Ei kukaan ota. Tällä hetkellä on tällaiset tilanteet, että halutaan ilmaista työvoimaa. Siitä oli juttua just lehdessä. Vai Iltalehdessä vai mistä, ei kun Iltalehdessä vai missä sitä mä sain linkinkin siitä, että yli 500 tekee ilmaistöitä. Ajatelkaa, yli 500
niin kuin ihmistä tekee ilmaistöitä. Ajatelkaa 500. Sitten mä saan jotain tällaisia. Tai pierujuttuja. Mutta tämmöistä se on. Se on työnantajallekin se on helpompaa, että ne ottaa ilmaistöitä, kun rupeaa maksaa mitään hirveitä maksuja siitä, että ottaisi kunnolla töihin. Näin, näin. Ja lähdetään seuraaviin seuraavaan kirjeeseen. Voikohan tämänkin avata? Varmaan voi nyt tavata jo sitten videolla. Joo, mä ajattelin samalla laittaa vaikka teitä itselle iltateet. Myöhän sitten iltateet tästä vielä kehittymään tähän näin. Iltateet kehittymään tähän sitten. Ja varmaan hunajalla mennään. Hunajaista teetä mennään sillä sitten oikein runsaan mitoin. Hunajateetä. Hunajateetä mennään sillä sitten. Hunajaisella teellä mennään sitten aika mukavasti sitten. Hunajaista teetä vaan. Näin. Sitten. Täälläkin on tämmönen kortti. Tää on tämä ihmeellinen, kavala luonto. Iloista joulua ja onnellista uutta vuotta 2020. Hyvää joulun odotusta ja lumen. Kiitos kortista. Ihan jees, kortti tuli. Kirjekin täällä on. Moi Niila 22. Sä lukee videolla haluaisin. Luikauttaa sinulle kirjeen ja tämän joulukortti. Olet paras tubettaja ja katson kaikki videot vuosi joka päivä. Videos joka päivä. Hyvää joulunodotusta lumeen. Toivon sinulle kaikkea hyvää ja onnea menestystä vuonna 2020. Kiitoksia vain. Kiitos kirjeestä ja kiitos joulukortista. Hienoa kun näitä joulukortteja tulee jatkossakin. Nämä on mahtavia nämä joulukortit. Kiitos. Ihan loistavaa. Kiitos. Kiitos erittäin paljon. Näin. Sitten on pienempi kirje. Senkin voi nyt varmaan kuivauttaa sitten auki. Täälläkin on tällainen joulunen kortti. Hieno tonttu. Joulupukki joku odottaa siinä, hienosti odottaa kuun loisteessa ja sellaista ei lukaistaa tästä. Gut jul ja kädyt äälä, eli hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta, kun hyvää joulua. Puhki on iloinen, hyvää joulun odotusta ja lumen. Sitten on tämä kirje. Tämä on kirjoitettu taas. Okei, joo. Joo, no, mä lukasin tämän rauhassa tämän kirjeen tässä. Sanottiin, että kirjettä ei näytetä, niin sitä mä en näytä, sen takia mä en lukenut mitään, kun itsekseni vaan katsoin sitä kirjettä, niin en lukase kirjettä, vaan lukasen ton postikortin lukasen vain ja lukasen ton sitten rauhassa ton kirjeen läpi itsekseen. Niin kun siinä sanottiin, että ei lueta videolla, niin ei lueta videolla. Ne, joissa lukee, että saa lukea videolla, niin ne luetaan. Ne luikautetaan sitten videolla, kun niissä lukee, että saa lukea videolla. Noin, mä laitoin teetä tohon teekuppiin, noin. Ja nyt lukastaan tämä viimeistä viedään. Kiitos kun olet tähän asti videossa mukana.
kun jaksanut katsoa tähän asti videota. Oi, mikä kortti. Tää on vanhan, tää on tän erikoinen kortti. Tää on vähän tän erikoisempi kortti tämä. Näppärän näköinen kortti. Hieno toi. On mahtava kortti. Kiitos tällaisesta. Ja tässä lukee hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Saa pitää lukea videolla. Paljonko kello on? Se on 20:20. Käytätkö sukkahousuja? En. Onko puuhki? Puuhkilla säkit täynnä. No, se pitää miettiä kukaan itsekseen, onko säkit täynnä vai eikö säkit täynnä. Kukin miettii omilla tahoillaan. Että näin. Kiitos siitäkin kortista ja kiitos kaikista näistä ihanista korteista ja muistakin. Vielä sitten tästäkin. Mutta avataan näitä tiettyjä paketteja sitten kun on se joulun aika, sitten kun sille... Sitten siihen, sitten kun tulee se tietty jouluaika, niin availlaan niitä sitten niitä tiettyjä kirjeitä, sitten kun on sen aika sitten. Tiettyjä joulu- tai tiettyjä paketteja, sitten kun on sen aika. Niin eiköhän niistä sitten jossain vaiheessa sitten luikauteta video sitten, mutta... Mutta ei tässä sen kummempaa, niin nyt mä lähden tuon iltateen juontiin ja menen laittamaan teille tätä videota. Menen luikauttaan tätä videota teille ja hölppiin teetä tossa. Tämmöstä. Mutta ei tässä mitään, me laitetaan ton yhden paketin taas kuusen alle yhden paketin tosta ja ei muuta kuin mukavaa illan ja yön jatkoa teille kaikille ihanasti ja ei muuta kuin me nähdään taas seuraavassa videossa livessä ja missä sitä ikinä onkaan ja katsotaan mitä se huominen tuo tullessaan. Ei muuta kuin näihin kuviin. Ja näihin tunnelmiin.